Remo täällä ja tämä on otsikon mukaisesti NHL 16 HUT viikon joukkue 25 viikolla 9 plus maaliskuun unelman joukkue. Tämä on kuin tämmöinen mukava pieni keskusteluohjelma, paitsi että suoritan täällä yksin puhelua, viulut, mutta kaiken kaikkiaan näiden loppumattomien viikon joukkueiden tarkoituksena on aina joka kerta viikossa vähän keskustella ja jutella näistä HUTin pelaajista. On vaikka näissä viikon joukkueen videoissa tehdään aina tiettyjä samoja asioita, niin sieltä aina löytyy jotain uutta ja ajankohtaista. Kuten tässä videossa maaliskuun unelmajoukkue, Community Totyn päivitys sekä uusi esiteltävä teoria kaiken kaikkiaan HUTin pelaajakorttien suhteen. Ja sitten vielä video lopussa tietysti tulevasta ohjelmistosta, eli mitä tässä videoita on tulossa sitten lähiaikoina. Joten aloitetaan katsomalla, että keitä tähän viikon joukkueeseen numero 25 oikein sitten pääsikään pelaajistua kaiken kaikkiaan. Alexander Ovechkin, Ryan Callahan, Mark Stone, Jimmy Hayes, Jonathan Taves, Franz Nielsen, Mattias Ritola, Chris Borg, Fredrik Pettersson, Tyler Wong, Logan Brown, Fabrizio Ricci, puolustuksessa Andrei Markov, Marc-Edouard Vlasic, Michael Stone, Alec Martinez, Danny Richmond, Daniel Grillfors, Mike Condon maalissa, Thomas Dubá kakkosmaalivahtina. Eikä tullut bugia, sehän on jees. Jotenkas. Palataan näihin viikon joukkuepelaajiin myöhemmin, koska nyt on uutta asiaa, koska menneellä viikolla HUTissa tapahtui aivan katastrofaalinen romahdus. Kaikkien isojen movien hinnat tulivat alas ja marketin pyörittäjät olivat ihmeissään siellä, että mistäs tämä oikein johtuu? No, kyllä nyt kaikki tiesit, mistä se johtuu. Se johtuu näistä flash-forwardeista. Vai pitäisikö sanoa flash eteenpäin? Okei, tästä ihan kohta. Mutta siis käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että EA lanseerasi tämmöisen karkauspäivämäisen kunnon tämmöisen hurlumhei-korttiosaston tänne HUTiin niin sanotusti karkauspäivän kunniaksi. Elikkä tälleen tosi kornisti EA sitten otti tämän karkauspäivän, koska sehän on englanniksi leap day. Elikkä niinku leap, niinku hyppäys, tai siis niinku siirtymispäivä jonnekin. No niin, nyt mennään taas sinne kääntäjän puolelle kohta, mutta siis tähän EA pisti sitten lanseeraukseen tän, että hypätään sitten näiden kyseisten nuorten NHL-pelaajan kanssa ajassa eteenpäin, että mitä näistä pelaajista sitten oikein heidän mielestään tulisi. Ja nyt ihan tässä näin tietysti sanottakoon, että nuohan on ihan epärealistisen hyviä, jos noi pitäisi olla niinku jonkun normikortteja, mutta nehän ei oo. Ne on HUTin erikoiskorttiversioita tässä vaiheessa vuotta, just ennen totyjä, joten se meinaa sitä, että niitä on vähän liioteltu. Ja mun mielestä toi näkyy aika hyvin tosta, että jos sit ottaa sit kokonaisuudesta kaikilta kolme pykälää pois, niin kyllä se vastaa sitten niinku ihan totuutta, että mitä niistä pelaajista voisi tulla. 3-4 pykälää. Kattokaa nyt, laskekaa vaikka. Sitten se näyttää yhtäkkiä paljon realistisemmalta. Niin kuin kaikilta vaan kolme pois. Sitten se on ihan jees. Mutta sitten kaiken kaikkiaan, niin tämähän meni sitten HUTiin ihan sekaisin tästä, koska nämä päivitykset oli niin odottamattomia. Kaikki oli odottamassa Railista ja Ekbladista näitä Community-totyjä. Ja ne nyt sitten tuli vähän niin kuin etuajassa, mutta eri nimikkeellä kaiken kaikkiaan. Ja Ekbladista on tulossa vielä sitten ihan kunnon totykin, että sehän on sitten jees siihen päälle. Kohta katsotaan sitä Community-totyä vähän tarkemmin. Mutta siis todellakin se, että kun nämä tuli niin puun takaa, että no niin. Jos te nyt mietitte, että karkauspäivä on vaan kerran 4 vuodessa, niin luulitteko te, että EA niin kuin ei keksi siihen jotain ihan mullistavaa? Seuraavan kerran tämmönen hurlumhei-meininki on sitten NHL 20, että miettikääs. Tämän takia, kun näistä kaikista moveista, siis näistä oli suurin osa moveja, voidaan katsoa se dia sitten myöhemmin, emme nyt vielä tähän heitä pisteitä kaikkia nenää eteen, kaikkiaan ihan sokeraantuisi siitä ihan saman tien, mutta siis kun kaikista näistä aiemmin niin heikoista moveista, niin kuin Panarin 84, Larkin 83 ja näin ollen, niin nyt ne pomppasi sitten tämmöisiin ihan käsittämättömiin lukemiin. Kaikki halusi ostaa niitä nyt sitten, ja se vähän vei sitä mielenkiintoa pois, koska niitä oli näitä, just näiden pelaajien movejahan oli saatu paketista niin paljon, silloin kun ne oli paketeissa, koska niiden peruskohdat oli silloin niin huonoja, niin se meinasi sitä, että näiden hyvien movien, jotka oli alun perin ollut siis 90 kokonaisuus plus, niiden hinnat tuli alaspäin, koska ne sai nyt niin kovia kilpailijoita. Kysynnän ja tarjonnan laki. Siis jos sieltä saa parempia pelaajia nyt paljon halvemmalla, kun niitä moveja nyt oli muutenkin niin paljon, niin se johtaa siihen, että muidenkin pelaajien hinnat laskee. Ainakin hetkellisesti. Jotenka flash forward tarkoittaa siis niinku eteenpäin ajassa hyppäämistä. Ja tää nyt oli tehty niin laiskasti kuin ollaan ja voi. Siis
Mä vähän luulen, että niinku EA Suomellakaan tyypit ei tiennyt tästä niinku yhtään mitään. Tai sitten EA ei, niinku niitte ei edes tarvinnut kertoa EA Suomelle mitään. Koska siinä vaiheessa, kun nämä kortit tuli, kaikki meni sitten markettiin, etsiin näitä katteleen, niin varmasti siinä jollakin kävi ajatus päässä, että siis joku naurun tirskahdus tai jotain, koska siis tää on ihan siis käsittämätöntä. Flash eteenpäin. Siis oikeesti, ootteko te tosissanne? Mä mietin, että niinku mikä ihmeen logiikka tässä on. Ja sitten mä tiesin, että ai niin, onhan EA:lla Google-kääntäjä, joka sanoo, että flash forward on flash eteenpäin. Yllättävää. Tää nyt saattaa tosi anarkistiselta kuulostaa niinku ihan tähän paikkaan, mutta siis oikeesti. Mä nyt oon tälle nauranut jo ihan riittämiin, niin ei nyt tarvi tässä alkaa hekottaa, mutta siis Tää on niinku yhtä laiskaa. Tää voi olla vielä laiskempaa kuin mitä mä oon niistä legendoista puhunut, että kun EA on laiska ja sitten tää on vielä laiskempaa. Niinku läntätään flash forward Google-kääntäjä ja ei kerrota niinku, no niin, mitäs se suomen kieli nyt sitten? Suomen kielen versio. No otetaan siitä toi. Google-kääntäjä näyttää, että se on noin. Aika brutaalia, mutta sit voidaan mennä eteenpäin. Community-totyön on aikaa 10 päivää siinä vaiheessa, kun tää video tulee ulos. Ja siinä vaiheessa, tai siis sen, että se päätetään, että mikä se community on, mutta sitten siellä menee vielä muutama päivä, että se tulee ulos tietysti. Niin tilanne näyttää tällä hetkellä tämmöiseltä. Siellä on aika monta varmaa pelaajaa jo. Ja tämä on todennäköisesti, jos ei muutoksia tapahtu, niin tämä on todellinen lopullinen joukkue. Siellä on muutama varapelaaja, Brassard, Hossa tai Myers vielä siellä mahdollisesti vielä kamppailemassa niistä paikoista tiettyjen pelaajien, kuten Söderberg ja Hamilton kanssa. Mutta tässä kaiken kaikkiaan tämä yhteenveto tähän osalle ja näitä pelaajista odottamaan. Tässä nyt tietysti heti tälläkin viikolla niin meni Frans Nielsen, oli todella kova kandidaatti kolmosketjuun. Ei voi tulla enää siitä C-totyä, kun sai nyt Hutliven. Samoin Vlasic oli myöskin aika lailla varma, mutta siitäkin tuli Hutlive. Ja aiemmin viikolla Rasmus Ristolainen, Morgan Riley ja sitten niin kuin ne tuli sitten epäkelpoisiksi. Myös Dylan Larkin, niin ne tuli epäkelpoisiksi siihen yhteisön totyyn, mutta Aaron Ekblad näyttää silti olevan siellä, koska siitä tuli vasta tuo ensimmäinen versio tuon Flash Forward FF-kortin muodossa, niin se voi sitten tulla sinne vielä, saada vielä kovemmat boostit. Jihuu! Joten sitten maaliskuun unelma joukkueeseen, ja pistejärjestelmän mukaan esitettyjä ROV-kokonaisuuksia näkyy sitten näille kentälliselle. Mä nyt vähän kaavailin tämän unelmajoukkueen ulkoasun tän Dian kanssa vähän paremmin kuin mitä viime aikoina tai viimeisenä kertoinen. Nyt tää näyttää vähän järkevämmältä tää dia tässä. 4 parasta raitin laituria, jonka aloitukset on vähemmän kuin 8-2. Ovechkin, Aikla, Panarin, Semin. Sitten sentterinä parhaat semmoset, joiden aloitukset on 8-1 tai paremmat. Crosby, Datsyuk, Davis, Bergeron. Huomaa taas ne sentterit vähän jää jälkeen, kun toi rovikokonaisuus näyttää aika paljon huonompaa lukemaan noille. Ja sitten oikeassa laidassa McDavidille, Cavalieri, Kane, Tarasenko. Ja muistakaa, nuo flashbackit hän on sitten ihan teoriaa, että niistähän on tullut paljon niin sanotusti pelaajapalautetta, että jotkut niistä eivät toimi ollenkaan, mutta tämä on tätä teoriaa. Sitten täällä on teillä Kane ja Tarasenko All-Star Game-kortteilla. Pakistoon tuli muutoksia siltä osin, että no, Riley ja Ekblad sinne nousi. Weberistä uusia päivityksiä, Carson, Keith, aika monta potkia siellä, mutta siitä ne pakit saa nykyään aika paljon niitä. Ja vielä se Sergei Gonchark pitelee kolmantena flashback-korttina siellä puolensa. Mutta sen sijaan, että siellä on 3 flashback-korttia, niin sen sijaan siis joo, Jonathan Taves siis tästä viikon joukkueesta, samoin kuin toi Ovechkin voisi olla myös se nyt, toi 97 Ovechkin, on samat kortit se All-Star Game-kortin kanssa. Mutta sen sijaan, että 3 flashbackia, niin on 5 flash-forwardia. Se kuvastaa tota, miten hyviä noi 5 korttia on. Mäkin olin silleen niinku tietysti ihan ihmeessäni silleen, että eihän mulla vielä pari päivää sitten ollut yhtäkään pelaajaa, jotka olisi niinku unelmajoukkuet tasoisia. Ja Flash Forward-päivityksen jälkeen mulla oli niitä 5. Mutta toi hyökkäjien keskiarvo ja puolustajien keskiarvo, niin se nousi taas radikaalisti. Se oli puolustajille joku 86,8 helmikuussa, hyökkäjille 89,5 helmikuussa. Se nousee koko ajan, mitä se on totujen jälkeen. Niinpä. Mutta seuraava unelmajoukkuepäivitys tulee siis vasta totujen jälkeen. Elikkä ei tule huhtikuun alussa, koska siinä on totut vähän niin kuin käynnissä vielä, vaan katsotaan sen offensiivisen vuoden joukkueen jälkeen, että millaiselta se unelmajoukkue näyttää sitten. Mutta tämmöiseltä tämä näytti vielä ennen totuja, vaikka nämä on vähän sitten nämä, en tiedä, niin totumaisia boostejahan nämä sai. Vähän niin kuin flashbackit saa totumaisia boosteja sitten kanssa, mutta nämä flashforward-kortit, kuten huomaatte, niin miten se Aikkelikin on niin kuin noin hyvä, kun 97 Ovechkin ja McDavid niin kuin pomppasi sinne ykkösketjuunkin saman tien. Lisäksi siellä Panarikin noin hyvä, Ekblad, Riley noin hyvä,
Ekblad kilpailee siellä Weberin Carsonin kanssa, Riley Keatin kanssa. Kyllä se vaan näin teoriassa menee. Mutta muistetaanpa sitten vielä, että miksi näistä tuli nämä Flash Forwardit näistä pelaajista. Miksi? Se meinaa sitä, että ne on aika lailla Ekblad lukunottamatta, koska Ekblad näyttää nyt olevan tuolla menossa tonne C-totyyn. Niin se meinaa sitä, että EA ei nähtävästi aikonut itse ainakaan pistää niiden omaan mihinkään kolmeen vuoden joukkueeseen yhtäkään näistä Flash Forward-pelaajista. Sillähän se selittyy. Elikkä näin tekemällä, tämmönen hullu uusi kampanja tekemällä, niin nämä pelaajat sai niille kuuluneet upgradeit niin sanotusti ilman totykortteja. Olihan se vähän niinku kummallista, että täällä on näitä muita kortteja, muita pelaajia, joilla on ne 30 pistettä hilkulla. Jotkut semmoiset pelaajat NHL:ssä tai sitten jotkut, millä on ne 40 suunnilleen, ja niiden kokonaisuus voi olla 90 parhaimmalla kortilla. Ja mitä se Larkinilla on sitten 83? Mitä sillä Panarinilla on 84? Niinpä niin. Elikkä saattaa olla, että Panarin jää nyt pois tuosta offensiivisesta vuoden joukkueesta, tai sitten ei, voidaan ne sinne pistää vielä. Koska noi oletettavasti saa vielä boostia tuosta Flash Forward-kortista, jos noi saa totuja. Mutta näin ollen, niin Aikel, McDavid, Larkin, nää sai nää hyvät kortit nyt sitten. Mitä ne ei välttämättä nyt ois sitten totuja saanut, mutta sai ne Flash Forwardit. Ja hyvin kävi sitten loppujen lopuksi. Hinnat halpeni, monet sai hyviä pelaajia helposti käytettäväksi, jos ne oli ostanut niitä halvalla marraskuussa ja näin ollen. Hieno homma. Tietysti joillekin markettipyörittäjille saattoi tulla vähän shokkina tämä, mutta kaikki kestetään. Tämähän on vain virtuaalipeliä, ja täällä minä analysoin sitä kuin viimeistä päivää. Se on ihan jees. Ette te näitä juttuja mistään muualta kuule, eiks näin? Sitten mennään näihin pelaajiin, ja ensimmäisenä pitää sanoa tästä flashbackeista, eli Priskalevista tuli, ja sitten nämä tuli nämä junnut. No junnut ei motivoinut mua yhtään taas. Mä heitän ne menee, mä en näytä niistä mitään. Mitä te siitä sanotte? Ette voi mitään. Mä en edes laita niitä tuonne deskiin, mä laitan vaan, tuli 4 junnu flashbackia, kun ei ne kiinnosta ketään. Mut sitten toi flashback Priskalev, niin joo, pitää tässä vaiheessa varmaan ottaa Hutplaza esiin, eli muistakaa näiden kaikki erikoiskorttiversioiden arvioidut statsit löytyy sitten Hutplazasta yksityiskohtaisina. Mutta Priskalevilla on väärät siellä kylläkin, koska EA muokkaili sitä Priskalevin normikorttia sitten Huttiin ja näin ollen, niin sitten sillä on oikeasti +9, eikä niin kuin Hutplaza sanoisi +7, vaan silloin Priskalevilla on +9 kaikki statsit suhteessa normikorttiin. Ja sitten en tiedä, toi Hutplaza, niin sinnehän on nyt tullut päivitettyinä nyt sitten nuo uudet pelaajat, nämä William Nylander ja sitten toi uusi korttiluokka, siis tietysti tuo Flash Forward-korttiluokka, sehän tietysti menee aikaa, että sen tekee sinne. Mutta toi, mä mietin itse tossa, että miksi siellä ei näy näitten Nylanderia ja tämmöisten statseja. Sinnehän on nyt lisätty sitten Neilin ja Bobby Hullin statsi, mutta ehkä ne vielä vähän arpoo siellä, että pistääkö ne Niedermayer ja Brett Hullin, koska ne nyt eroaa niin paljon sitä todellisuutta, mutta itse asiassa jotkut muut on sitten näköjään ehtinyt ensin. Mä en tiedä tästä HutHQ-sivustosta mitään, mutta se, mä en tiedä, onko se kopioidu niin kuin joku lähdekoodi suoraan Hutplazasta kuin jotain, mutta se näyttää niin kuin kaikki tiedot tulevan niin kuin suoraan jostain Hutplazasta sinne suoraan. Että siis onko tuo HutQ niin kuin joku suhteessa niin kuin Hutplazaa jotain, onko niillä joku samat operaattorit tai jotain, koska toi HutHQ on niin kuin kopioitu suoraan, siis se on niin kuin kopioinut kaikki Hutplazan tiedot suoraan sinne. Että näin, ja sitten niillä ei ole pelaajakuvia, sitten niillä ei ole oikein mitään siellä, mutta ne on kopioinut sen sinne, ja siellä näkyy Niedermayer ja Brett Hullin statsit valmiina, että jaahas. Kaikkiaan siis tässä, että miksi mä otin tämän Hutplazan nyt tähän vaiheeseen niin kovasti esille, kun mä vielä kerron tuosta flashback Priskalevista, että se Hutin ulkopuolinen kokonaisuus on jotain 97. Se laski teoriassa, se on 98,3, mutta ehkä se on 97 oikeasti, mutta se ei näy täällä kokoonpanossa ihan sama, mutta se sitten Priskalevista. Niin tämä Hutplaza-juttuhan meni nyt silleen, että siellä meni hetki, kun ne päivitti sinne uudet pelaajat, nämä mitä tuli sisältöpäivityksen muodossa. Eli William Nylander, Auston Matthews, te tiedätte, mitkä mä esittelin tässä hiljattain. Ja mä siinä videossa esittelin niitä statsit, mitä niitä on Hutin ulkopuolella. Mä en sinänsä nähnyt siinä itse mitään väärää sillä. Mä ajattelin, että no totta kai näillä pelaajilla on ne statsit Hutissa. Niille tuli ne pelaajakuvat, eli niille päivitettiin nyt nämä jutut näin ollen, ja sitten ne pisti ne sinne Huttiin, ja sitten niillä on pakko olla just nämä statsit. Ihan sama, mitä ne kortit näyttää. Mutta mä luulen, että Hutplazalla huomattiin tää, että tässä on nyt jotain mätää. Ja mä huomasin sen tänään. Mä poistun Hutista, koska tähän tarvii nyt demonstraatiota. Nyt pistän sen Flash Forward-dian tohon.
Ja tää on vähän muokkailtu dia. Mä tein tän etukäteen. Mä itse asiassa tein tän dian ennen kuin mä tajusin tän hirvittävän mindblowin tän teorian suhteen. Eli nyt tulee siis uutta teoriaa, uutta tietoa. No en tiedä, ehkä tää nyt päättelemällä löytyy sitten muutenkin, mutta näin minä teorioisin tänään tästä HUTin pelaaja materiaalista ja kokoonpano tiedostoista ja muuta. Mä oon raksinut sieltä Hellebuyckin ja Nylanderin noi statsit, mitkä mä kirjasin sinne. No on niitä uusia pelaajia, no on ne kaksi uutta pelaajia, mitä tästä Flash Forward-kalustosta tuli tonne HUTiin. Nyt sitten tässä sisältöpäivityksen yhteydessä uusilla pelaajakuvilla. Mutta kun siinä vaan nyt kävi nyt sitten silleen, että tässä on nyt uusi teoria liikkeellä, että jos me ei nyt tänne HUTin ulkopuolelle ja ottaa vaikka täältä tämän aktiivisen kokoonpanon ja sen uuden nettikokoonpanon. Eli tämä toinen maaliskuuta on nyt se uusin. Ja ne kokoonpanopäivitykset tuli sitten tähän näin. 11. helmikuuta. Tänne näin siis läntättiin just tässä vaiheessa sitten noi pelaajat sit sinne HUTiin. Nää Nylanderit ja Matthewsit ja kaikki nämä muut suoraan tän yhteydessä. Ja mietittiin, että no tästähän ei ole sitten pakko olla ne uudet pelaajat. Just tästä näin. Mä tallensin sen tähän. Mukautettu kokoonpano 15. Eli nämä on niinku käytännössä samat, mutta täällä mä oon niinku boostannut niitä pelaajia. Mut mikä järki tässä loppujen lopuksi on? Koska onhan ne pelaajat ollut täällä kuitenkin jo aika kauan, niinku Nylander. No Matthews ei, mut Nylander ja Hellebuyck niin on ollut jo tän pelin oletus kokoonpanoissa. Mut niillä ei ollut pelaajakuvaa silloin. Tää kokoonpano 2 on siis tää normikokoonpano. Ihan peli alusta oletuskokoonpano. Ja täällä kun mennään SHL, niin sieltä löytyy William Nylander ilman pelaajakuvaa, mennään AHL, siellä on Hellebuyck ilman pelaajakuvaa. Siis joku voisi miettiä, että mut eihän HUTissa on niinku pelaaja, joilla on tota pelaajakuvat ja näin ollen. Katsotaan tästä nyt sitten esimerkkejä. Mä otan näitä kaksi, että tää homma niinku selkeenee nyt sitten. Mä otan täältä kokoonpano 15 ja esittelen kaksi pelaajaa. Winnipegin Andrew Copin ja Philadelphiaan Jevgeni Medvedevin. Koska ne nyt mä ehdin tässä nyt vähän niinku hoidella. Kenties se kattoo ekana, että vastaako tää teoriaa vai kenties ei. Täällä on tää Medvedev. Sillä on kokonaisuus 80. Tässä kokoonpanossa, mikä nyt sitten pistettiin tonne HUTiin. Jos katsotaan Medvedevin HUT-korttia, niin toi puolustus ei vastaa sitä, mitä siinä kortissa on. Se on liian hyvä. Tässä sen puolustus olisi 85, mutta kortissa se on vähemmän. Muuten noista sitten täsmää, koska muuten tätä Medvedeviä ei ole niinku muokkailtu. Käytännössä mitenkään. Sitten NHL 9 pelaakuva vaihdettiin kylläkin sitä NHL 9, mutta muuten statsit on samat kuin 8 vuotta sitten. Mutta tätä pelaajaa muokkailtiin vähän enemmän, Andrew Copp. Tässä näin, 76 olevinaan. Tässä Copin statsit olisi 88-2, 87-79-79. Se meinaisi, että se HUT-kortin kokonaisuus pitäisi olla 80 tasan, mutta sen HUT-kortti onkin 77. Eikä ne vastaanota statseja. Mutta jos tehdäänkin semmonen taikatemppu, että palataan takas oletuskokoonpanoihin. Mukautettu kokoonpano 2, ja kohta liitetään viimeisimmässä legendoja-analyysivideossa mun esille ottama ykkösteoriaa, niin liitetään siihen pari pykälää lisää. Sillä Winnipeg Jetsin Andrew Coppilla on täällä enää 70 kokonais ilman pelaajakuvaa, ja nämä statsit vastaavat HUT-korttia täydellisesti. Vaikka sillä ei ole pelaajakuvaa, eli se ei ole HUTissa, mutta silti nämä statsit vastaista, mutta se versio, jolla on pelaajakuva, niin siinä ei. Vaikka se pelaaja, Andrew Copp, pelaaja, päivitettiin HUTiin vasta viime kuussa. Mä en tästä kokoonpanosta pysty tuota Medvedeviä näkemään suoraan, mutta mä tiedän, että se on siellä, koska kaikki pelaajat on siellä. Tässä kokoonpanossa mä pystyn näkemään sen aikaisillaan 14. lokakuuta olevassa verkkokokoonpanon kakkosessa. Mutta jos täällä mennään katsoa sitä Medvedevin puolustusta, ennen kuin sitä oltiin päivitetty, nähdään täsmälleen ne samat statsit, mitkä sillä oli jo NHL 9. Niin täällä Medvedevin kohdalla mailapuolustus ei ole enää 86, vaan mailapuolustus on 77 ja laukausten blokkaus 79. Nyt se täsmää. Joten teoria on siis tämä. Kaikki pelaajat, vaikka niillä ei olisi pelaajakuvaa, niin niillä on ladattuna jokin semmonen juttu. Ei välttämättä niinku pelaajakortti suoraan, mutta niinku tiedot HUTiin valmiiksi. Eli periaatteessa EA pystyisi pistää HUTiin pelaaja, joille ei ole niitä pelaajakuvia. Kyllä ne siihen pystyisi. Ne on vaan suodattanut ne ihan niinku alkuprosessit, niinku
tämmöisessä prosessissa alussa, kun ne teki niitä pelaajia ja näin ollen, ne vaan niinku ohjelmoivat sinne, niin ne jätti ne pois sieltä, ne suoratti ne pois, koska ne ei halunnut sinne niitä. Mutta esimerkiksi viime vuonnakin, NHL 15, niillä oli siis Johnny Gaudreaunkin tiedot esimerkiksi siellä läpi koko sen vuoden siellä taustalla. Mutta ne ei silloin vielä näköjään keksinyt tai tiennyt, että miten ne pystyy lisää sinne jo valmiiksi olleeseen tiedostoon, pelaajatiedostoon, mikä on siellä ladattu sinne huttiin. Niin ei tiedä, että miten sille pystyy laittaa uuden pelaajakuva, kun ne on jo niin kuin kaiken sisällön ladannut sinne. Niin, tai no näin, kyllähän ne ties, nehän pisti sinne ne legendat. Mutta ei ne sitten jaksanut kasvata pistää, eli kyllä ne ties, mutta ei nyt jaksanut. Mutta tänä vuonna ne olisi jaksanut oikein kunnolla sitten pistää niitä uusia pelaajia sinne, ladata niitä sinne. Mutta kun se juttu on tässä, esimerkiksi Matthews, jota ei ollut niin kuin missään tässä pelissä, hetken, nyt pitää kyllä tarkistaa tämä. Siis jos täällä on Matthews, niin siis mä ihan niinku pompahdan silleen, että juman kautta. Matthews, okei, ei oo. Jotenka sitten niinku esimerkiksi Matthews, joka on niinku uusi pelaaja kokonaan Hutissa. Se tehtiin vasta tuohon nettikokoonpanoon, kun se meni tuonne Sveitsin liigaan. Niin sen tiedot lajattiin sitten Huttiin vasta nyt tässä hiljattain. Mut esimerkiksi semmonen pelaaja kuin Andrew Kopp ja Medvedev ja monet muut, niinku Andreas Martinsen. Suoraan niillä viime vuoden Saksan liigan statseilläkin tuli sinne Huttiin vaan. Niin nää, niillä oli jo profiilit olemassa siellä Hutissa piilossa jo valmiiksi. Mut niillä ei ollut sitä pelaajakuvaa, niin ei tietystikään julkaissut sitä pelaajaa tai näitä pelaajia sinne. Mut ne, joille ne oli valmiiksi oletuskokoonpanoissa. Siinä oletuskokoonpanoissa. Niin niillä pelaajilla on samat statsit siinä nykyisessä Huttikortissa kuin se mitä oli oletuskokoonpanoissa. Eli tässä on esimerkiksi Andrew Kopin statsit, mitä se Huttikortissa on. Se ei ole 76, se on 70. Joten nyt mä tuun siis kysyä teiltä kysymyksen. Kun osoitetaan Connor Hellebuyck ja William Nylander vastakkain niissä uusissa versioissa ja sitten niissä vanhoissa, millä ei ollut pelaajakuvaa. Niin testatkaa näitä pelaajia ja tulkaa jompaan kumpaan lopputulokseen. Näytetään ensin mukautettu kokoonpano 15. Elikkä mitkä teoriassa Nylanderin ja Hellebuyckin statsit pitäisi olla, jos tää teoria, minkä mä äsken esitin, ei pidä paikkaansa. Tämmöseltä. 92 kokonaisuus, 96 nopeus, 81 kunto, 95 syöttömi esim. Ja kaiken kaikkiaan tommoset statsit. 92 kokonaisuus, no onhan toi. Ton pisteeltä olisi 458. Se olisi top 7%, eli ihan käsittämättömän hullu pelaaja, tämän FF-kortti. Entäs sitten Connor Hellebuyck? No, täällä Hellebuyck näyttää semmoista kokonaisuuslukemaa kuin 89, tämän FF-kortille siis. 89, pistäkää muistiin. Eli 89 Hellebuyckille ja 92 Nylanderille. Sitten jos palataan oletuskokoonpanoon, missä nämä pelaajat oli yhä, ilman pelaajakuvia kuitenkin. Niin tässä toisessa kokoonpanossa, kun mennään ensin katsoa Hellebuyckia, se on AHL Money the Bussissa, ilman pelaajakuvaa, kokonaisuudella 86. Eli ne oli 89, tää on 86. Okei, selvä. Ei siinä niin massiivinen ero vielä. Tommonen ero on vielä aika vaikeasti huomattavissa. Mut Nylanderin kohdalla tilanne on vähän toinen. Täällä ilman pelaajakuvaa, jos tälle laittaa teoria ykköstä vastaavat boostit, niin sen FF-kortin kokonaisuus olisi vaan 84. 94 nopeus, 76 kunto, tosi huono veto, 80 harhauttaminen. Huh. Tän pitäisi jo eron huomata. Siis tää ero on samanlainen kuin tyyli Brett Hullilla ja Scott Niedermayerilla, mitä mä esittelin niille siinä edellisessä legenda-analyysivideossa. Tän eron pitäisi huomata. Tän pisteeron 458 vastaan 433, eli täysin hullusta, täysin keskinkertaiseen ja tavalliseen, niin tän pitäisi huomata. Nopeusero ei ole kylläkään kuin 2, jotenka siitä se on aika vaikea lähteä, mutta harhauttamisessa niin siinä on 13 pykälää eroa. Vedossa on paljon eroa. Että kyllä tästä pitäisi jotain kairata näitä tuloksia. Mutta näin ollen mä julistan siis tässä näkyvän FF-dian Nylanderin pisteet siis 433.1 458 sijasta. Samoin Hellebuyckille vähän rakseja ruutuu sinne. Mut käydäänpä noin muut pelaajat sitten läpi. John Gibson on 90 ja nämä muut menee aika suoraviivaisesti, koska
Nämä nyt kaikki päivitettiin sitten vasta jälkikäteen, tästä tietää, että mikä se homman nimi on. Mutta esimerkiksi semmoiset äijät kuin Jack Eichel ja Conor McDavid ovat aivan käsittämättömiä biistejä yhdessä prosentissa nähtyjä unelmajoukkueessa. Myös Panarin unelmajoukkueessa top 2 prosentissa. Larkin on 3 prosentissa, mutta oikeassa lailla se oli niin kova kilpailu, että se jäi unelmajoukkueen ulkopuolelle. Hilkua kuitenkin. Pakistossa Ekblad 2, Raili 3 prosentissa. Nekin unelmajoukkueessa, kyllä vain. Noin muut jäi sitten, niin sitten Ristolainen jäi pikkasen sen ulkopuolelle 4. Sitten täältä löytyy vielä Ehlers ja Theodor. Theodorkin ja Ehlers, niin ne oli aika samantasoisia kumpikin siellä, 13-15 prosenttia. Kuten huomataan, niin näistä tosi monella oli sitten se Movember. Ja tämän takia niitä pelaajista kannatteli ostaa tosi halvalla. Mä ostin oman McDavidin 43 tonnia, sitä sai kyllä paljon halvemmalla, mutta emme nyt voi valittaa hintaa nyt tällä hetkellä yli 600. Ja kaiken kaikkiaan niin noita rakseja nyt ei tarvitse tuossa ihmetellä, mutta tämä nyt oli tehty ennen tämän tietokapasiteetin suurentamista niin sanotusti. Jotta kaiken kaikkiaan siis nämä kaikki on ihan eliittiäjiä. Kyllä tuosta näkyy, että niistä moni pääsi sinne ulemajoukkueeseen ja näin ole, niin siis ihan käsittämätöntä. Suurimmalle osalle selkeästi vuoden paras kortti, mutta tietysti jatkoa seuraa. Mahdollisuudet U24-totyyn on vielä Gibsonille ja Hellebuykille. Jompikumpi sinne menee. Aika varmasti. Ei ne sille mitään Dominiikkiä pistä siis kamaan. Eli jompikumpi saa vielä totypäivityksen siihen päälle. Mutta sen sijaan noin muut, niin en usko. Ainoa Panarin. Panarin on tästä ainoa, joka voi vielä päästä totyyn. Ja sitten vielä tietysti Nylander ja Ekblad, jotka pääsee sitten tuohon C-totyyn. Okei, siinä flash forwardit. Sitten voidaan katsoa tämä viikon joukkue, koska tämä flash forwardit oli niinku tässä videossa tämä pääosa. Tässä oli nämä NHL ulkopuolisista, täällä ei ole mitään ihmeellistä. Ritola on aika nopea, Petterssonilla on hullu lämäri. Siinä on oikeastaan se koko kuva. Sitten nämä NHL-hutlivet, niin näillä on sitten vähän erilainen tarina. Kondon ei ole mikään paras maalivahti, eikä sitten se enempää. Täällä yhteensä 6 pelaajaa pääsi prosenteille, vaan 3 Movemberiin. Jonathan Taves on ylivoimainen uusi pelaaja ykkönen. Oveskinhan oli jo sama korttiversio sitten tullut aiemminkin ASG-kortin muodossa. Ja se luonnollisesti on Hutin paras pelaaja näillä näkymin. Lisäksi siellä on 8 prosentissa Mark Edward Vlasic. Se on yllättävä laatu, vaikka noin heikko kokonaisuus. Suosittelen lämpimästi. Varmaan hyvä hintalaatusuhde siinä. 14. Andrei Markov. Saas nähdä kokonaisuus 90, se on jo paljon parempi kuin Vlasicilla. Ennemmin Vlasic kuin Markov, ehdottomasti. Sitten siellä on vielä 19 prosentissa Jimmy Hayes. Se aika lailla koolla on päässyt sinne. Sitten vielä 21. Mark Stone. No, siitä on tulossa todennäköisesti U24 Defensive-ketju totu, että sitä sitten odottelemaan. Ja muut pelaajat jää aika keskinkertaiseksi. Siellä on todellakin yli 440 pistet Nielsenille, joka ei pääse enää edes prosenteille sen takia, koska taso nykyään Hutissa on jo aika kova. Ja miettikääpäs, mitä se tulee olemaan totun jälkeen sitten. Prosenttitasot muuttuu aika kovalla tahdilla. Piti voida näyttää ne pisteräät tähän. Mä voin näyttää ne pisteräät, mitä ne oli tällä viikolla näille pelaajille. Niin on aika, kyllä, kova tasoiset. Sitten voidaan katsoa Player of the Gameit ja Winter Classic-kortit, eli viimeinen NHL ulkoilmaottelu pelattiin, ja sen voitti sitten Detroit, eikö se voittanut? No niin, nyt on kyllä nolo, jos sanon väärin, mutta kaiken eri mukaan, koska tähdistys oli vain yksi Colorado-pelaaja ja kaksi Detroitin pelaajaa, McKinnon, Tatar ja Helm. Ja ne on ihan laatu äijii. Helm on tosi nopea, ja sitten McKinnon on 11 prosentissa, silloin Movi, ja sitten silloin Totymahikset vielä päälle. Ja Tatarkin yllättävän laatu vaan 8-8 kokonaisuudeksi. Mutta ne on niitä Winter Classickejä, tai no siis Stadium Series, niin ne on aika vähän aikaa paketeissa ja ne maksaakin aika paljon. Sitten tuli vielä nuo 7 potkia. Ja siellä on tosi laatu yksilöitä, Shea Weber, siitä Movember, 5 prosentissa Corey Perry myöskin. 14, Foligno 16, Forsberg, siitäkin on mahdollista tulla U24 toty. Ja Patrick Hörnqvistien päälle vaan 80 kunnolla, en tiedä mihin tosta nyt olisi. Mark Shifley jäi pikkasen prosenttia ulkopuolelle, se on varmaan top 26. Mutta sekin vähän semmonen, että mihin se tota nyt ostaisi, kun se oli niin vähän paketeissa, en tiedä sitä hintaa ja vähän tälleen näin, niin harvat näitä potkeja nykypäivänä käyttää, jotka on just ton tasoisia, että ne jää yli sen 25kin jo tossa vaiheessa. Kokonaisu on tosi vaan 86 Shifleylle, mutta mä oon siitä asti, kun Mertaranta sanoi sitä Shifleyksi, niin mä oon vaan sanonut tuota Shifleyksi. Mä oon niinku unohdin oikein, että miten se sanottiin, Mark Shifley. Se kuulosti niin hyvältä, mutta en mä tiedä. Se on vaan se Shifley jäänyt päähän. Se on ihan väärin lausuttu oikeesti. Siis please. Mertaranta teki sen mulle. Sitten nämä merkkipaalut, niin
Täältä löytyy vielä Jokisen J. Se on yllättävän hyvä. Se on 17%, eli se on melkein tosi hyvä. Hyvä, mutta se on muutenkin tosi hyvä. Täällä on Brönssimovi, täällä on Jirumovi, täällä on monta movia. Ja kaikki on vähän niinku moveja. Tuolla ei ne, jotka ei ole movia, niin en sitten tiedä, kannattaako niitä edes harkita. Mun Straitti ainakin päivitty tuolla kivasti, se näkee. Ja Kreutzer nyt oli tämmönen... Ei siis ihmettele, että ne edes tuli ja pisti ton sinne. Siis tämä on suorastaan historiallista, että oikein kauden aikana tulee Euroopasta joku hullu merkkipaalu. Aivan käsittämätöntä. Mä nyt näistä muista pelaajista kuin näistä flash-forwardeista eteenpäin ja korteista nyt jaksakaan puhua sitten niin hirvittävästi, mutta ei kai nyt sitä tarviikaan. Flash-forwardit oli ne hullu juttuja ja niitä sitten kannatti pitää esille ja esitellä näitä uusia teorioita ja kaikennäköistä, mutta nyt voidaan sitten pikkuhiljaa siirtyä loppuhepinoihin, en tiedä mitä siellä on, mutta videomateriaali, tai siis tulevasta videomateriaalista aivan. Eli semmoista asiaa, että mä vakiinnutan nytten ainakin tämän maaliskuun ajaksi, myöskin varmaan myöhemmälle ajalle, mutta en sitten tiedä vielä, en voi niin pitkälle vielä ennustaa. Mutta kanavan videoiden julkaisutahdin 4 videoa viikossa, ja videoiden julkaisuajat ovat. Ja mihin asti tää sitten jatkuukaan, niin no, 2 haastetta viikosta, ja mä en tiedä mihin asti ne jatkuu, mutta mä tuun niitä pelaamaan ainakin tohon kesäkuun loppuun, heinäkuun alkuun saakka. Sen jälkeen voi sitten miettiä, että onko peli niin kuollut, että voiko tehdä sitten jotain muutakin, mutta siihen asti mä pelaan, mä en tuskin sen jälkeen tuu sitten enää pelaa, mä lopetan sen niinku siihen. Tinks, ja julkaisen ne kaikki loput pelatut pelit sitten pois pikkuhiljaa. Sitten noin yksi teambuildi viikossa, mulla on niitä ideoita tällä hetkellä niinku kasas silleen niinku valmiina, jo parisen kymmentä. Ja sitten mä voisin tehdä vielä 10 siihen lisää, jos mä tekisin vähän tutkimusta vielä päälle. Jotenka kyllä nekin jatkuu, sinne mä teen niitä ainakin myös siihen heinäkuun vaihteeseen. Kesä-heinäkuun vaihteeseen, sitten ne voi loput julkaista sitten pois siitä myöhemmin. Jos toi yksi Totvi-video viikossa, mä en tiedä noista Totvi-videoista, että mihin asti ne jatkuu. Mä odotan yhä Hutplaasalta semmoista vähän enemmän semmoista... No, mitä ne nyt vähän lupailikin tuolla, mutta... Siis kun se toteutuu, no ei ne nyt välttämättä ihan täysin luvannut, vaan vähän vihjaili vaan, mutta siitä, että jos samantyyppinen järjestelmä kuin mikä mulla on käytössä, mutta parempi, niin siirtyy sinne, niin sitten näillä videoilla ei ole oikeastaan enää riittävää painoarvoa. Sitten niistä alkaa tulla jo vähän liian helppoja videoita, vähän niin kuin, you know what I'm saying. Jotenka Totvit jatkuu kuitenkin ainakin Totvin jälkeiselle ajanjaksolle, ja sitten tie... Siis voi nekin vaikka jatkuu sinne kesäkuun loppuun saakka. Mikäs siinä? Viime vuonnahan mä taisin lopettaa ne vasta heinäkuun puolella. Jotenka siltä pohjalta. Mut siinä kaiken kaikkiaan loppuhöpinät ja päätetään video. Ja tää, että kun mä saan tämmösen tahdin aikaiseksi, että mä tiedän, että kyllä mä pystyn tekemään 4 videoa viikossa, 4 laatuvideoa viikossa, niin se riittää nyt tällä hetkellä mulle, kun on vaan 3 sarjaa käynnissä. Mutta taitaa tässä vielä lähiaikoina toi järjestys vähän niinkun hakee muotoaan vielä, että nyt tulee sitten lauantai kello 21 tulee teambuildi ja maanantaina tulee maaliskuun pudotuspelit. Ja sit se jatkuu siitä sitten enemmän tai vähemmän vakiolinjoilla. Lopetetaan sitten tähän.